Onko tässä Suomen ylivoimaisesti paras koulupiha? Täältä löytyy oma säbäkaukalo, maaleineen päivineen, hyvä alusta, vaikka vähän vettä tänään sataa. Ja täältä löytyy jalkapallokaukalo hyvällä alustalla, isot maalit, koripallotelineet. Sitten täältä löytyy myös pikkumaalit pienpelejä varten. Siellä näkyy manageri käänsi meille selkänsä, mutta ei se meitä haittaa. Ja kolmas pelipaikka heti putkeen, koripallokenttä. Täälläkin hyvä alusta pystyy pomputtelemaan ja tuolta noin kolmosta donkki sisään. Vähän lisää pomppua. Eihän se lopu vielä tähän. Täällä meillä on tämmönen häkkifudispaikka. Siellä on hyvä pelaa 1-1 ja toinen minifudiskenttä. Ja seuraa mua manageri tänne. Täällä on vielä tämmönen parkourmesta. Täällä pystyy painaa vähän, ottaa vähän käsivoimia. Tosta noin. Ja sitten täältä löytyy tämä tekis, pikku fudiskenttä, missä olisi niin nasta pelaa välitunneilla fudista. Ja tossa on uimahalli, tuolla jäähalli, tonne rakennetaan tekojarata. Arvatkaas missä tää paikka on, kommenteissa ehkä selvii. Mä olisin halunnut niin tämmöisen koulukentän itselleni.